vanha. Varmaan jossain vaiheessa tulee esillekin, kuinka vanha se on. 31. Joo. Joo, mä sain jotenkin hänen siitä, kun hän varasti sitä vanhasta yhdessä. Ja heitä oli 30 senttiä silloin. Tulkaa vähän lähemmäs tänne, mä sanon teille muutaman sanasen tässä nyt ensi alkuun. Ja en tiedä kuinka tarkkaan te tiedätte tämän päivän ohjelman ja muuta, mutta ennen kaikkea ensimmäiseksi haluan toivottaa teidät tervetulleeksi Iniöön ja tämän parempaa säätä me ei ainakaan teille voida tarjota, että te olette kyllä ihan oikeaan aikaan liikkeellä. Todellinen kesäretki. Ja ensin me katsellaan tässä, joo mä sanon vielä nimeni, mä oon Jukka Torikka tuosta Food Codesta, jonka punaisia rakennuksia näkyy tuossa tien toisella puolella. Ja sinne mennään sitten siinä vaiheessa, kun on ensin katsottu kirkkoa ja hautuumaata ja sitten käyty syömässä tuolla seurakuntatalolla. Sitten lähdetään katsomaan niitä vanhoja romuja tuonne meille. Ja sen verran Inion kirkosta kerron tuolla sisällä tarkemmin, mutta mehän ei olla enää itsenäinen seurakunta, että kun on näitä kuntaliitoksia tapahtunut, niin Inion seurakunta on historiaa ja ollaan nyt kappeliseurakunta Paraisten seurakunta yhtymässä, jonka pääpaikka on siellä 100 kilometrin päässä siellä Paraisilla. Että mäkin kun käyn kirkkoneuvoston kokouksessa, niin mulle tulee kilometrin tarkkuudella 200 kilometriä, kun mä käväsin siis kokouksessa siellä. Onko joku käynyt Iniössä tai varmaan moni? Kukaan ei ole koskaan käynyt Iniössä? Aika monta kättä nousi. Yllättävän monta, joo. No, tämähän oli nyt sitten hienoa, että niin moni innostui Iniöön lähtemään. Iniöhän on näistä entisistä itsenäisistä saaristotunnista se kaikkein pienin. Se on ainakin ollut pieni. Ja nyt täällä on vielä semmoinen väkikato, että nyt väkiluku painuu jo väkisinkin alle 200. Joskus historiassa täällä on ollut 700-800 ihmistä, kun kaikki noin sivuilla. Kuitenkin pienessä pitäjässä rakennettu monta vuotta tätä kirkkoa, että se on ollut aikamoinen voimavoimi vähäväkiselle kunnalle ja seurakunnalle ja ottaa huomioon, että tekin olette tavallaan elänyt siellä rintamailla siinä mielessä, että täällä saaristossa se elämä on kuitenkin ollut karumpaa ja se elanto on ollut tiukemmassa. Maat on hirmu karuja täällä ja muuta, sen sadot ja muut on ollut sitä, mitä on ollut. Että kyllä se meri on ollut vähintään yhtä hyvä leivänantaja kuin se maakin. Ja sitten isommissa taloissa täällä, niin kuin Erkaskoudenissakin, on ollut omia laivoja. Sieltä on tullut sitten elantoa myös.
Mutta kumminkin sitten on päätetty ja on jo tehty. Piirustukset teki muurari Olterman Johan Ahiström Turussa 1790. Mutta ne ei kelvannut ja niihin teki muutoksia hovi-intendentti G.F. Silleen. Ja uusitut piirustukset hyväksyttiin sitten 1796 ja heti seuraavana vuonna on rakennettu. Ja ne kesti 3 vuotta. Ja rakennustyöt saatiin päätökseen keväällä 1800, jolloin kirkko myös varustettiin tornilla. Ja tällähän on nimi tällä kirkolla. Se on Sofia Wilhelmina. Ja Ruotsin hovissa Soviin on syntynyt silloin semmoinen prinsessa, sen nimen prinsessa, ja sitten tämä kirkko on saanut sieltä prinsessalta nimen sitten näin kaukana täällä Enimässä. Mutta sitten, niin ja sitten vielä niin, että tuossa kun mennään vielä uudestaan ulos, niin tuossa oven yläpuolella on semmoinen eristotaulus, missä on tietoa. Tässäkin sanotaan, että vuonna 1781 annettu kuninkaallisen käsky mukaan. Kyllä, katsella oppii paljon. Totta kai. Sitä varten sitä liikkeelle lähdetään. Sitten täällä varmaan monilla muillakin hautuumailla, mutta täälläkin on sitä, että on kaiverrettu kiviä 2 puolen. Et jos tuossa vähän silmäilette ympärillä, niin kun toinen puoli on tullut täyteen, niin sitten on jatkettu toiselle puolelle. Tässä keskivaiheella jostain on ainakin kohta. Ja sen aikainen isäntä on myynyt lampaan kuninkaalle, mutta ollut niin nuuka, että se myi sen nyljettynä, että se sai sen nahan itselleen. Ja oliko se 3 riikintaaleria vielä se hinta, kuningas piti sitä hirveän korkeana. Niin siellä Ruotsissa jossain Tukholmassa on sellainen patsas, missä on teksti, että siinä on, että Iniön kiharapäinen talonpoika, ilmeisesti sillä oli kiharatukka, niin myi nyljetyn lampaan 3 riikintaalerilla kuninkaalle. Hän on päässyt tämän kauppansa perusteella aikakirjoihin sitten. Vähän kyseenalaisella tavalla, mutta kumminkin. Thank you.
ihmisiä, että oliko se niinku muutamassa tunnissa semmosen jauhopölyn sisällä. 59. Ja siellä on tosiaan vanhoja mopoja ja moottoripyöriä. 59. Se oli tanttu, mutta kun ne ei ole annettu johonkin museorekinen, niin pitää se melkein olla. Joo. Pönra, Bernard. Joo. Niin. No tää oli vissi joku vähän urheilu. Semmonen mihin otettiin tyttöä pyytiin. Mikä on lapsen nimi? Hän sanoi se äsken. Mä en muista mitä vuosimaa. Ei se auttanut. Tämä on kakslasinen, niin tämä on alle 61. Tämä on 50. 50. Joo. Niin mä ajattelin, että mä olen tämmöisen... Tämä on 10 vanhimman joukossa. Tämmöisessä joo. Olen niin joskus tullut kotiriihimäät mun mulla. Ja mä ajattelin, että mä olen ainoa. Tämä on myöskin tarjottimia, niin voi ottaa kahvia tähän ulos. Niin. Johan tähän saadaan tunti väliä. No joo, ne pyytiin. Se on Mitsubishi. Joo, viime talvena tehty havainnollistamaan sitä, että miten iso tuommoinen telakointijoki on ollut. Kimiä nimenomaan. Joo. Kyllä, kallis. Vaihtuu. On se sillain. Tässä niin niitä oli silloin noin 140 ja nyt tänä päivänä niitä on 185. Yhdellä luvulla. Mitä täällä tehdään? Köyttä. Jaa, voit tehdä köyttäkin kaulaan. Joo, ne on niin kaukana toisistaan nämä kaksi kuuluu niin kuin yhteen, että kuinka pitkä köysi tehdään. Jaha. Ja täällä on vain yksi koukku täällä vastapäätä, mutta täällä on kolme, eli kolme säikeistä köyttä. Tämä on 1800-luvun papista. Joo, ja ohjataan niitä ne ohjurit. Ja tässä toisessa on pyörät alla, koska sehän lyhenee se köysi, kun se kietoutuu, niin tämän toisen täytyy liikkua, tämä toinen on kiinteä. Niin, kun nuo kolmireikäiset pyörivät. Ei, ne on jumpruja. Se on aika usein siinä reelingin yläpuolella on ensin jumpru, mistä lähtee köydät takilaan. Joo, kyllä. Just siellä Erkaskoodenista, mistä tämä on saatu lahjoituksena, niin siellä on ollut kirjaan nämä ja nämä luetteloidaan niin kuin maakuntamuseokin varten. Niin, esimerkiksi siellä mun vihkossa, niin tuon luonehdin, että tämä on luultavasti kirveellä veistetyn näköinen. On, ja tylsäkin. Niin, tylsä. Täsmennettynä tylsällä kirveellä veistetty. Nämä mastorit. Siinä on lähinnä puomeihin, joo. Täällä on mastorauta, täällä hylystä sukelletty mastorauta. Joo, noi on niinku puomirauta.
ihana tuos. Terva, no miten nää? Joo, varmaan tuolla on tervaköyttä. 50 vuotta aika ensimmäisen kerran satama hommi. Joo. Ja siinä aikaa laivat on muuttunut. No joo, siinä näki varmaan sen kehityksen. Mun tulee näistä mieleen ne vakaat, mitä nyt siellä Mattilan museossa kuvataan, kun he on kasvunkin asetellut, niin siellä on eri tavara, mutta jotenkin tulee muotoilusta mieleen. Joo. Mä en ole käynyt siellä heidän museossa, mutta mä ostin kirjan Leino Hannulta, Mööpelin kaverilta. Hänellä oli yksi kirja jäljellä, niin sanoi, että onko kiinnostunut, mutta ilman muuta. Että... Joo. Ja niistä vakoista tulee nyt keväänsä tuuskin. Selvä, joo. Ja mä tässä jo haaveilen, että jos Matti Jussilla innostus, että me tehtäis blogikirja. No niin. Siis, siis ei logikirja, vaan blogi. Blogi, joo, siinä on selvä ero. No, siinä onkin kirjoittamista, joka blogista on oma tarina. No. Ei ole kaikesta tarina, mutta kyllä se tosiaan niin kuin niissä juustokehissäkin. Mä tykkään, että se on ollut tommonen kulttuuriteko, niin kuin vanhojen autojen saralla, että ne on pelastettu ihan hylyistä suorastaan. Että. No mistä? Vaan 1200, paitsi tuossa on 1500, joka on porattu isommaksi vielä. Mistä päin sä näitä raatoja opitat, Suomesta vai jostain? No Suomesta ne on löytynyt kaikki. Tämäkin auto haettiin niinkin kaukaa kuin tuolta Muhokselta, tuolta Oulun pupeesta. Mutta toi on ollut Hämeenlinnan auto aina se siellä. Ja tää löytyi tuosta Laitilasta, Katihannenkylästä, tämä keskimmäinen auto. Ja tuo auto, mikä oli tuolla toisessa tallissa, niin se löytyi. Tommosi ne oli. Se Nestor Haimi, niin se tuli kerrankin markkinoilta kotios sillä lailla, että se oli putonnut kärryistä ja sammunut siihen, mutta jäänyt toisesta jalasta siihen jalustimeen kiinni. Pyhänmaalaisella tervehdyksellä
kello. Juuri puhuit, että tiimalasuja tarvitaan, mutta nyt sä saat tämmöisen uniikki kellon. Siinä on Pyhänmaan uunikirkko ja me ollaan oikein kiitollisia tämmöisestä päivästä. Ei ole yksittäis ilman ansiota, että ollaan viihdytty. Meillä on ollut elävää kerrontaa ja meillä on kaikille jäänyt hyvä muisto Inion matkasta. Kiitoksia käsi sydämellä oikein paljon. Suuri kiitos. Minä tulen Pyhänmaahan jo varmaan tänä syksynä. Kauko Isotuvan kokoelmia aion mennä katsomaan ja vähän kuvaamaan kanssa. Suuri kiitos. Tämä säilyy täällä muistona tästä kivasta yhteisestä kesäpäivästä. Kannattaa tulla varmaan pian kanssa. Joo, varmaan täytyy tulla. Joo, kiitos oikein paljon. En gång jag seglar i hamn, en gång är du i min hamn. En gång berättas min vän, sagan om den som kommer igen. En gång i drömmarnas land, vandrar vi på hand i hand. Blir stor, drömmer och tror, kommer du snart till mig. Rosende kind, kommer en vind, för den mig hem till dig. Oh, en gång jag seglar i hand, en gång är du i min hand. En gång berättas min vän, sagan om den som kommer.